Miksi kannattaa käydä kirjastossa? No, kirjasto on ihan mahtava paikka, koska siellä voi syventyä, mennä syvemmälle semmoisia asioita, joista itse on kiinnostunut. Ja voi löytää niin kuin lukemista semmoisista maailmoista ja semmoisista elämistä, jotka ei ole itselle tuttuja. Kirjasto on hyvä siihen, että kehittyy taju muiden ihmisten ajattelusta ja maailmoista. Okei. Miten edistät nuorisotoimintaa? No varmaan iso asia edistää nuorisotoimintaa on se, että järjestetään nuorille tekemistä. Että huolehditaan, että Helsingissä on riittävästi harrastuksia ja järjestetään tämmöisiä tapahtumia niin kuin tämä. Että se on ehkä isoin se, että jokaisella nuorella olisi mahdollisuus harrastaa semmoista asiaa, mitä haluaa, riippumatta siitä, että paljonko perheessä on rahaa. Joo, ja vika kysymys olisi se, että miksi pitää uskoa enemmän nuorten ja Suomen tulevaisuuteen sun mielestä? No jos miettii, mitä ne vaihtoehdot sille on, että ei uskottaisi tulevaisuuteen, niin se on mun mielestä synkkyys ja taantuman. Eli se tarkoittaa sitä, että mentäisiin takaisinpäin. Ei meillä ole kauheasti muita vaihtoehtoja kuin ajatella, että yhteiskunta menee parempaan suuntaan ja eihän sitä jatkossa ole ketkään muut tekemässä kuin nuoret ihmiset. Niin sen takia pitää olla kiinnostunut siitä, että minkälaista maailmaa nuoret haluaa rakentaa ja antaa heille mahdollisuuksia rakentaa sitä jo nyt.